Heippa ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä ajattelin testata tätä uutta peliä nimeltä Palworld. Ja tosiaan tämä peli herätti mun mielenkiinnon heti kun mä näin ekan trailerin tästä. Tämä näytti aivan mahtavalta. Tää pitäisi olla vähän niinku Pokemon aseilla tyyppinen peli. Mä en tiedä mitä se oikein tarkoittaa, mutta traileri ainakin näytti hienolta. Nämä hahmot näyttää hauskoilta ja tälleen hyvin tehdyltä, joten eikä me vaan hypätä peliin. Mulla on 2 tuntia aikaa pelata tätä ennen kuin Steamissä menee se palautusoikeus, joten jos tää onkin joku ihan roskapeli, niin mä voin vaan palauttaa, että mutta mulla on 2 tuntia aikaa testata tätä, joten katsotaan mitä käy, kun me hitetään start game. No käy tässä joku multiplayer juttu, mä en yhtään siis tosiaan tiedä tästä pelistä muuta kuin, että tää on olevina just Pokemon aseilla ja niin edelleen. World name, mikä Palpagos Islands kuulostaa itsesi ihan kivalta, pidetään se. Multiplayer pidetään sitten vaikka off, mutta jos tää on joku hauskaa monin peli, niin ehkä tätä voisi joskus koittaa netissä difficulty. Nyt on vaan normaali. Kuulostaa aika hyvältä tähän vaiheeseen. Finish setting up the world and start the game. Yes, katsotaan mitä käy. Tosiaan, on saanut aika hyviä arvosteluja Steamissä nyt ja räjähti yhtäkkiä tonne Steamin kärkeen myynneissä. Ja mä en yhtään tiennyt, että tulee ulos just nyt. Mä näin tän trailerin viime vuonna jossain vaiheessa ja ajattelin, että tässä menee vielä pitkään tässä pelissä. Hei, tässä on meidän hahmo, okei. Alright. Katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Pikku hetki, kun mä craftailin tässä omaa hahmoa. Katsotaan nopeasti itse asiassa yhdessä, että minkälaisia resettejä täällä esimerkiksi on. Sieltä muistuttaa just jotain vähän niinku Pokemonia, mutta vähän tällaista aikuisempaa versiota. Niin kuin ei tällaisia asuja edes missään Pokemon-pelissä, mutta tää nyt on ihan crazy. Okei. Otetaan vaikka tällä jäbällä ja tehdään siitä meidän hahmo torso size. Mitä ihmettä? Okei. Lick size. Okei, olisiko tommonen? Laitetaan vähän ohuet kädet vielä. Vähän tommonen bottom heavy kaveri face. Alright. Täällä on vaikka mitä. Mä tein itsestäni tämmösen ihme anime-version tosta Witcherista. Tää näyttää aika hauskalta. Mitkä se olisi parhaat hiukset? Tässä on sellaisia hirveän pitkiä hiuksia, mutta jotenkin tästä on vähän semmoinen anime Witcher mieleen, joten pidetään toi. Mitäs tää oli faceista? Me saatiin eyebrow color. Okei, se vaihtaa myös parran väri. Nyt näyttää aika hauskalta jäbältä itse asiassa. Mut joo, tosiaan nyt pidemmittä puhetta. Painetaan start game ja siinä se taas varoittaa meitä, että me ei voida muokata sitä enää. Ei se mitään. Siellä saadaanko me joku starteri Pokemoni tai jotain? Hetkone. Oliko se Pokemon Arceus, kun alkoi ihan samalla tavalla, että 3 Pokemonia silleen herätti meidät. Mä muistan, kun mä editoin pikkukuvaa ja laitoin siihen ne 3 Pokemonia silleen. Oliko siinä Tree Holds the Truth? Alright. Etsitään sensitivity on pieni. Tää vähän sitä, mutta Windspeed Pills, mikä ihme? Tulee mieleen joku Breath of the Wild tai tommonen tästä alusta. Siellä on joku ukkeli. Voispa. Okei, mulla on vain nyrkit. Siellä tässä on jotain aseita jossain vaiheessa ja en mä tiedä, nyt tollasia kavereita pitäisi varmaan ampua tai jotain, mutta pick up fallen branches or hit trees to get some wood. Open the options menu with ESC, check survival guide. Okei, mutta eikö mä laitan sensitivityn vähän isommaksi? No niin, nyt on paljon parempi. Ja meillä oli ESC survival guide, mikäkään se on, joku pieni intro vaan pals. Okei, tää on kyllä mielenkiintoinen idea, että meillä survival-peli, missä olisi tällaisia Pokemonin kaltaisia otuksia. Niin, tää on tämmönen peli, mistä me ollaan kaikki haaveltu varmaan pienestä pitäen. Avoin maailma Pokemon-peli. Mutta mun mielikuvituksessa niillä ei kyllä ollut mitään minigunia. Alright. Mutta crafting. Jesus. No. Pick up fallen branches or hit trees. Seurataan sitä pikku kannasta, mikä täällä oli. Mihin se meni? Miksi tänne jonnekin piiloon? Mutta tää johdatella meidät johonkin. Nostaa vielä pelin ääniä pikkusen, tää on aika hiljaisella jostain syystä. Siinä se on, se nimi on Chikipi.
Pick up fallen branches or hit trees. Open the build menu with B. Ja me tosiaan tarvitaan puuta. No siinähän meillä on muutama. Voinko mä tehdä tähän patsaan viereen jonkinlaisen starteripaikan? Unlock fast travel. Okei. Mä en odottanut tässä tällaista Breath of the Wild-vaikutusta näin paljon, mutta itse tää mappi näyttää aika kivalta. Tai maailma ylipäätänsä. Kattiva. Lämball. Tässä on meidän kartta. Se on aika... aika valtavan näköinen. Siellä, hei, onks joku ukkeli? Expedition Survival. Survivor. In a while since someone who didn't stink of pals washed up here. F on next. The island is a living hell. The people I came with aren't with us any longer. Those damn pals ate every one of them. Pikku Pokemonit söi kaiken. Okei, musta tuntuu, että mä en enää kutsu niitä Pokemoneiksi. Tää on oma pelinsä ja mun pitää respektata tätä, mutta kyllä Pokemon-vaikutukset aika hyvin näkyy aina kaikessa. Toi on 10 puuta. Kättiva. Enää kaikki on varmaan pahiksi. En mä usko, että tommonen peruskatti mua vaan syö. Että se lähtee karkuun. Mutta tähän keskelle tehdään jotain, tai itse asiassa tähän päätyyn. Tässä voisi olla hyvä kotipaikka tai jotain. Tässä leveli just. Current technology points. Mitä ihmettä? Primitive workbench. Tässä vaikka tähän kiven viereen. Noin. Move near the planned build location for primitive workbench and hold F to build the structure. Okei. Okay. Okei, nyt meillä on työpöytä. Toi myös piipittää noista stat pointseista, eli meidän pitäisi ne laittaa. Onks täällä meidän teknologimenu? Inventory. Use points to increase stats. Mä tiedän, mitä näistä mä haluaisin vielä kehittää. Musta tuntuu, että me säästetään toi. Teknologiassa tässä on vaikka mitä. Tää muistuttaa vähän jostain arkista tää teknologiakohta. On tosiaan 7 pistettä. Me varmaan otetaan campfire, miksei. Pals VR, onks tää joku pokepallo tai joku? Captures Pals, jep. Oltaan semmonen tietysti. Mä haluan mun ekan Pokemonin mahdollisimman pian. Oltaan myös wooden chesti. Siis eikö me saatu 7 alkuun? Mä saadaan ne kaikki vai? Bam. Sinne meni. Musta tuntuu, että tää eka taso on vähän silleen tärkeä. Ottaa vähän niinku kaikki. Tuosta on Paldek. Monta sitä ei tuo muuten tässä pelissä. 111 on aika paljon. Näyttää aika suloselta nää 3D-modelit kyllä. Guild. Okei. Okay. 1/20. Voisi olla aika mielenkiintoinen netissä myös, mutta... jos mennään vaikin random serveriin, niin sit siinä on aina se pelko, että sä menet vaikka nukkumaan yöksi tai jotain ja... sit sä heräät ja joku onkin tuhannut sun koko kämpin tai jotain, niin se ei ole hirveen hauskaa. Ehkä tässä solonakin voi jotain suorittaa. Craft Pals Fair. On paljon noita tehtäviä kyllä, mutta ne on jotain tutoriaaleja, joten kyllä se varmaan kannattaa. Halutaan tehdä meidän pokepallo. Tarvitaan kiveä. Mitä mä saan kiveä? Tää ainakin ottaa damakea toi kivi tosta. Me saatiin sitä. Okei, vahva jäbä. 2 kivää jo. 3 taitaa olla tarpeeksi. Onneksi pitää Pokemon pallo. Tai siis Pals Fear. Let's go. Sitten pitää craftata tälle erikseen. Aika jännä. Ja sit meidän pitää... saatiinko me se? Acquires. Pitää erikseen vielä kerätä tosta noin. Attack pals to weaken them, then press Q to throw balls fear and capture them. Hmm. Okei. Okay. Sitten että mä halutaan... starteri. Oliko se joku lammas jossain? Se lamball tai semmonen. Olisi aika sopiva, että mun eka... päli olisi tollanen...
lammaskaveri. Hello chicken. Katsotaan, täältä se on jossain sellainen. Musta tuntuu, että mä näin yhden. Tässä on myös kiviä, mitä ottaa tosta noin. Ketä ei ole? No Palsin tiimi, eli siitä me heitetään kaveri, mutta oliks täällä alhaalla? Siinä yksilevunen lämpöol. Toinenkin yksilevunen. Me pitää hyökätä semmosen kimppuun. Sori nyt kaveri, mut mun pitää hakata sut vähän. Oh my god. No. Ja sitten press Q. Katsotaan jääks se siihen palloon. Sieltäin sen kaveri mun kimppuun. Me saatiin meidän eka pal. Mitäs mä heitän sen sua vastaan? Mitä käy? Uh-oh. Mun kaveri onko kuollut? Palaa takas palloon. Mun pitää viedä sut jonkin sentteriin tai jotain. Uhuh. Sais tosta jotain luuttia tai jotain. Vai tarkoittaaks te... Sitä voi vaan potkia täällä ja pyörittää sen tonne noin. Oh no, pikku kaveri. Ups. Se taitaa saada pikkuhiljaa HP:tä. Näyttää, että se on vähän tossa noin saanut jo jotain. Me varmaan tarvitaan hakku tätä varten. Ja seuraava tehtävä on build a ball box in open space. The surrounding area will become your base. Me halutaan varmaan tehdä se vähän tänne alemmas. Mikä olisi meille hyvä kotipaikka? Hetkonen, tuolla on muuten iso kaveri! 33-levunen Mammorest. Se olisi myös ihan kiva kotipaikka myös, mutta... En mennä ihan tonne jättiläisen luokse. Katsotaan, tuolla on myös jokinlainen arkku. Mä oon testannut tällaista pientä taistoa, jos meitän... Oliko kaveri jotain asiaa tuli siihen viereen pomppimaan? Halusin testata, että jos me heitetään meidän moni tällaista yhtä kaveria vastaan, niin taisteleeksi sit vaan itsestä, vai pitääks mun komman päällä, summon päällä? Ah. Et. Hyvä poika. Se on mun uusi paras kaveri. Voikaa mä antaa silleen nimen tai jotain. Se on ihan kiva, että sitä voi pitää tälleen vapaana ja se pyörii tossa ne mun vieressä. Old coin, arrow, small pal soul. Okei. Okay. Mä en nyt ihan varma, mitä mä odotin täältä peliltä, mutta on aika lailla semmonen, mitä mä odotin, mutta sitten taas toisaalta ei oo yhtään semmonen, mitä mä odotin. Tässä on aika paljon tätä Ark Survivor. Maista selviytymistä enemmän kuin mä ajattelinkaan. Mikä on sinänsä ihan ok. Survival, pelit on ihan jees. Itse aina kun mä löydän tämmösen pienen tasaisen alueen, mihin mä ajattelin, että tähän voisi tehdä sen kodin, niin sitten... Mä näen tuolla seuraavan alueen, mikä näyttää vielä sellaiselta tältä kivemmalta ja tasaisemmalta, mutta... Pitäisikö nyt vaan kommittaa johonkin paikkaan ja tehdä se meidän talo? Se on kiva silta vieressä. Jos mä teen oman kodin tähän lähelle, niin se vähän näyttää, että mä olisin tehnyt tässä tän sillan ja jotain. Se näkyy tommonen punainen pääkalo olevina. Tarkoittaako se sitä, että se on... Tavallaan vihainen meille vai tarkoittaako se vaan sitä, että se on niin iso levune, että sitä ei kannata haastaa? Ja tapauksessa tää nyt... Tähän mikä... Dinosom. Jesus. Tää workbench tähän, se vie vaan muutaman puun, ei paha. Ja katsotaan nyt, mitä me voidaan rakentaa. Mä halusin hakun, millä mä saisin noita premium-resursseja tosta noin, vai miksikä näitä kutsuttiin. Ei siinäkään tullut mitään lukemaan. Tää on tosiaan vielä Early Accessissa, että tähän tulee varmaan kaikenlaisia päivityksiä tollasia. Halutaan tehdä pikakse. Start production. Katsotaan millaisia oreja me voidaan tällä kerätä. Mitä me myös vähän inventorista tota noin
Catch me a weapon. Allium eikä premium. Okei, tämä vaikuttaa siltä, että tätä tulee tarvimaan. Saatiin siitä 5 kappaletta. Eikö tässä jossain vaiheessa semmoista rautaoiden, näetkö siellä joku iso kasa? 3-levunen lämpö on. Ehkä mun olisi pitänyt toi napata ekana. Entää meidän kaveri meidän viere. Jotenkin tää peli äänet on hirveen hiljaisella mulla. Mun pitää varmaan editoinnissa vähän boostata niitä, mutta... Okei, tän nimi on vaan Ore. Simppeli. Simppeli pieni Ore. Fluffy Shield. Mikä on tossa joku tommonen, mitä se tarkoittaa? Käytäks mä sitä kilpänä? No taistelut tulee varmaan olemaan aika raakoja, ja sit kun me saadaan jotain ihme aseita ja mitä ihmettä tässä voikaan tehdä kaikkea. Hei! Meidän Fluffy taisi saada jonkinlaista XP:tä, ennäköjään sekin alkoi hyökkäämään, niin kun me käytiin kaverin kimppuun. Siitä ei hirveesti ollut apua, se rollas päin tätä Orea. Jonkinlainen kristalli. Ah, Small Pal Soul taas. Musta tuntuu, että täällä voi tavallaan summonaa uusia kavereita meille. Mikä se nimi, se ihme animepeli, se niin on Genshin Impact. Musta tuntuu, että vähän vaikuttaa myös siltä. Joillain tavoilla. Eikö mä sen työpöydän jonnekin, niin jos siellähän se on. Katsotaan, mitä me voidaan nyt taas rakennella. Meidän pitäisi tehdä toi Pal Box. Open Spaceen. Tappeleeks täällä kaverit keskenään näköjään. Voinko mä heittää mun jäbän sinne ja tavallaan kerätä XP:tä vaan? Tuo tappelu menossa, go! Okei, musta tuntuu, että se sai XP:tä tästä noin. Ja hyvä. Taisi päästä ropata jonkinlaista loottia, joten... Kato taas. Mikä siitä tulee jonkinlaista villaa ja lihaa ja niin edelleen. Tosiaan nyt Pal Box. You tap to open your inventory and press to consume food. Ja tässä on joku nälkämittari myös. Mä en oo kyllä mun hunkeria huomannut. Se taitaa olla tuolla alhaalla toi keltainen mittari, mikä oli mun heltin alla. No niin, miten voidaan craftata se joku Pal Box? Onks täällä meidän inventorissa kenties? Pal Box, jep. Vaatii tollasia asioita, mitä me voidaan tehdä, mutta... Mä en näe sitä tossa meidän... Meidän koneessa, eli miten me tehdään sellainen... Haa! En mä edes huomannutkaan, että tästä kun me painetaan tätä B-tää meille tuolta rakennusmittariin, niin täällä on vaikka mitä, täällä on production... Täällä storage food... Campfire Foundations, eli täällä on kaikki nämä meidän rakennusmateriaalit. Nää on hirveän kalliita, kaikki maksaa vaan muutaman puun. Workload, me voidaan laittaa kavereita rakentamaan niitä. Okei, mutta tää on tää, mikä me halutaan tehdä nyt ekana. Tästä on meidän basin keskusta vai? All floors must be touching ground. Okei, laitetaan se vaan tähän, miksei. Level up, access to Pal Box. Meidän pitää tietysti rakentaa se ekana. Okei, meidän pitää nostaa statteja ja syödä jotain ruokaa. Tehdään itse saman tien nyt tähän campfire, miksei. Me tarvitaan puuta. Onks mulla tarpeeksi tehdä kirvestä enää? Ei. Okei, musta tuntuu, että mä kerään muutaman puun tästä nopeasti ennen kuin käytetään tätä Pal Boxia. Alkaa selvästi tulla pimeä, tää on nyt vähän kuumottavaa, mutta katsotaan. Pal Box Management Menu, Base Upgrade ja Fast Travel. Okei, me tarvitaan Wooden Chest ja Deploy Perk Pal to the Base. Tässä täällä Managementissa on
Okei, hitsta. Hullu peli kyllä. Voidaan heittää tänne kavereita. Summon pal to your base. Toi miks vaan jos me heitetään niinku... Pals at this base. Heitetään tän lämpöli tonne noin. Tää on nyt meidän baseissä. Pals without death will get stressed. Eli me pitää rakentaa siellä vielä joku sänky vai? Ei. Mitä ne tää on toi campfire? Me tarvitaan lisää puuta. Jesus. Okei, just saadaan campfire tähän, kun alkaa kokonainen yö. En tosiaan tiedä, tuleeko tässä jotain. Ei se ottaa mua rakentamaan, kiitti kaveri. Noin. Ja mitäs me voidaan tehdä kebappi tai baked berries. Tää yksi kebu tosta, niin musta tuntuu, että se on tollaista hyvää ruokaa, joka antaa meille varmasti paljon tohon mittarin. Acquire. Ja how do I eat? Ota meidän inventori varmaan ja... Use on whom. Musta tuntuu, että mä syön itse. Okei, saatiin se melkein täysille. Eli noin about yksi kebappi päivässä, niin meidän pitäisi pärjätä ihan hyvin. Me laitan meille... Veiktiä, ei veiktiä. Laitan alku vaikka HP:seen. Siihen tulee 100 lisää staminaa. Ois varmaan ihan fiksu laittaa. Teknologiasta me otan... Sänky varmaan. Niin kaveri voi nukkua. Monta pistettä? Meillä on vielä 5 pistettä. Pälbed. Tää me halutaan. Jousipyssy ja nuoli. Onks tässä meidän eka ase? Sitä teknologiaa muuten menee pitkälle. Mitäs täällä on ihan lopussa? Mounted missile launcher. Cold resistant pal metal armor. Rocket launcher. Mitä ihmettä? Electric pylon. Okei. This game is crazy. Onks siinä mun ystävä nukkua? Ai, mulle tuli kylmä. Äkkiä takas tähän näin viereen. Tai mitään muuta, mitä voi nyt rakentaa. Eipä hirveesti. Entäs täällä? Infrastructure. Tarviin puuta ja fiberia. Fiberia tulee ainakin siitä, kun mä hakulla hakkaan tuota puuta. Siitä mä sain noin mun 3 fiberia, mitä mulla on. Voisin tehdä myös torchin. Handheld torch, joo miksei. Sillä mä voin varmaan vähän lähteä tonne kävelemään ja... tekemään asioita. Käyttöä 5 lampaansa, niin earn bonus XP. Increase your player level by... capturing 30 pals. Okei. Tarvitaan puuta. Meidän pitää varmaan käyttää just noi... Paldium fragmentit ja tehdä vaan super paljon niitä palloja. Näköjään meidän base näkyykin tällaisena ympyränä. Ja nyt vasta sen huomasin, se vaikuttaa aika kivalta. Okei, tässä kun avaa inventori, niin näköjään tässä on tällainen... jonkinlainen mittari näille tavaroille, eli ne kyllä hajoo... jossain vaiheessa. Tai ei se mitään, mä sain nyt tärkeät työkalut. Mulla on kirves ja sit mulla on toi... hakku, joten musta tuntuu, että mä seuraan päivän vaan kerään mahdollisimman paljon puuta ja sitten kiveä. Teen tänne varmaan arku, mihin mä sitten voin varastoida ne kaikki ja koitan silleen saada perusasiat kuntoon. Mitä se arkun tekeminen vaatii? Onko se storage? Storagelle on oma tämmönen boksinsa ja tänne voi varmaan tulla vaikka mitä. Mutta joo, me tarvitaan puuta lisää, elikäs. Nyt mä sain mun kirveen tehdyksi. Ja haittaa vaikka mä vähän jäädyn, otetaan kuitenkin kirves esille ja pilkotaan puuta. No niin, nyt tulee tosi nopeasti. Mikä mun hangeri menee alas nopeasti, jos mä oon tässä jäässä, mutta... ei se mitään, hakataan yksi puu tästä vielä ja... Kaadun jo! Okei. Kantokin tuli täysille. Jeesus. Hetkonen, mikä toi torni tuolla on? Ark Survivalissa tuli tavallaan taivaalta sellaisia hienoja troppeja, mitkä oli eri harvinaisuuksia välillä ja
Se oli aika siisti löytää semmoinen harvinainen droppi jossain siellä pitkällä, ja sitten sinne piti tavallaan seikkailla hakea. Se oli mun mielestä yksi paras osa koko arkkia, ja en tiedä, onko tässä jotain samanlaista. Toi torni tuolla, mä en ainakaan aikaisemmista huomannut, ja vaikuttaa aika jännältä. Mutta jo tosiaan wooden chest. Oltais varmaan tää työpöydän viereen johonkin, ei laita ihan sitä ton nuotion viereen, että se palaa. Heräskö mun pikkuystävä? Heräs, huomenta! Se menee rakentamaan. Ei itse. Oltais jonkinlaista karismaa tässä pet-systeemissä. Meillä on näitä lemmikeitä täällä. Lift. Open menu. Return to box. Feed pet. Mä sain levelin siitä, että sä teit meille storagen. Itti kaveri. Security settings. Musta tuntuu, että niitä ei tarvi yksin pelissä oikein. Totta noin. Miettiä. Mut joo, tässä on itseasiassa tää base-systeemi. Jos mä nyt menisin jokin random multiplayer-serveriin, niin voisinko mä tehdä oman basein, ja sit tää tavallaan koko alue on mun, niin et kukaan muu ei voi rakentaa tänne tai mitään. Mulla olisi oma tämmönen ympyrä. Se voisi jopa olla aika siistiä. Musta tuntuu, että voisin ehkä koittaa aloittaa jonkun multiplayerin jossain vaiheessa, mutta mission complete. Pallbox upgrade available. Mitäs se tarkoittaa? Ei tuolta ainakaan, tuolta base upgrade. Okei. Okay. Max pals working at the base, max number of bases. Ja me voidaan saada lisää näitä baseja, mikä on ihan kiva. Little choppy bed. Alright. Mitä enemmän oltaan meille uusi kaveri. Tehdään muutama. Saanko mun kaveri apuun? Sieltä se tulee. Okei, meillä on nyt näitä palloja taas. Halutaan varmaan yksi tommonen kananen. Olisikaan kirves parempi. Mitä? No pal spheres available. Ai, mä en ottanut niitä sit crafting tableista. Mä aina unohan, että se on joku juttu. Siinä ne on. Tänne sieltä. Ei, älä tapa kana. No. Ei, mitäkään jos mä heitän tämmösen. Menetäks mä koko... Please. Mä taisin menettää koko itemin nyt, kun se meni ohi. Se kerää kiveä. En mä tajun, että on näin hyviä nää ystävät. Nyt please, älä tuu tänne riehumaan. Oh my god. 11-levuinen Nightwing. Tää peli on oikein aika jännä, kun lähtee varmaan tonne syvemmälle ja alkaa tulla oikeesti näitä isoja ajatuksia. Mä oon nyt vaan pyörinyt tässä alussa ja tehnyt vaan tällaista starterisettiä, mutta... Ai, siinä olisi muuta ollut hieno paikka tää talo. Mikä on toi? Fox Parks. Musta tuntuu, että mä haluun sellaisen mulle. Näyttää siistiltä tommonen tulikettu. Tää olisi ollut muuten hyvä paikka tää koti, mutta mä en tiedä kuinka iso se base tulee olemaan, niin mä vähän tein se tommosen ehkä vähän tyhmään paikkaan, mut joo. Hei hei, tänne sieltä senkin vulpiks. Katsotaan mitä käy. Se lammaskaveri ei sanonut muuhun yhtään hittää, joten musta tuntuu, että mä voin aika hyvin pärjätä tämmöstä vastaan. Se vaan pysähtyis jossain vaiheessa. Nyt se on kaveri vieressä, mikä on vähän pelottava. 5-levun ehkä helpompi napata. Okei, se on paljon kestävämpi. Oh my god! Mikä on toi otus? Okei, se iskuttaa aika simppeleitä, mutta... Menee tonne karkuun vähän tuota bossia päin. Auks, se osuu muhun. Jotenkin se olisi simppeliksi. Joka on toi fiksu veto. Mä oon vieläkin kuuma. Kavoin mä kävin uimassa. Peli hei. Kakstoistprossaa, okei. Okay. Ja se osu taas. Ai, se osu noinkin, vaikka koitin juosta sivujuoksua.
Siihen jäi mun tavarat kuolema. Oli pakko yrittää vähän lähteä tolleen seikkailemaan ja kokeilla onnea. Onko tää kaikki spawning pointteja? Jesus. Help population resource amount. Tästä on kyllä tosi paljon arkki mieleen. Tää on ottanut paljon vaikutteita niinku peleistä. 5 ja 5. Okei, no mähän on kivassa paikassa. Pell population 5 tähteä ja resource amount 5 tähteä. Okei, miksei. Respawn there. Enkä mä saa mun tavarat. Sulla on ase. Anna mulle ase. Sun sopassa jotain, mitä voisin syödä. Ei näytä olevan. Mut joo, mennään hakemaan mun tavarat ja... Voitaan päästä takas kotiin. Virheistoppi ja niin edelleen. Enää ei lähde tommosen tuliketun kimppuun. Okei, pieni fall damage testi. Okei, siitä ei tainnut ottaa yhtään damagea. Meidän kaveri painaa pitkää päivää. Transportti, se vaan hakee kiveä ja puuta. Johtuu se siitä, että meillä on tää arkku täällä. Sinne se on tunkenut niitä. Okei, täällä on vaikka mitä nyt. 14 puuta, 4 kiveä. Myös vähän lihaa ja tollaista. Hyvää työtä. Mitä se näyttää statteja? In good condition. Dainty eater. Ai hitsi. Tämä on kyllä varmaan paras osa tätä peliä, että tässä on just näitä lemmikkejä. Myös kuvittelin tavallaan, että aseet olisi tavallaan se toinen osa. Hei, tätä taitaa olla se pallo, minkä meitä heitin. Mutta ainakaan vielä mä en ole nähnyt minkäänlaisia aseita. Ja ensimmäinen ase, minkä mä voin tehdä itse on... Vissiinkin jonkinlainen... Jonkinlainen jousipyssy, mikä nyt ei hirveän semmonen... Moderni ase oo. Niin kun mä aluksi kuvittelin, että peli olisi semmonen, että me spawnataan tänne sisään ja sit... Me saadaan heti joku AK käteen tai sellainen ja sitten me lähdetään vaan rushaamaan jotain ihme pikkumobaja tänne näin. Joo, nyt mä saan mun tavarat takas. Mun pitäisi varmaan viedä sinne niin varasto. Hetkonen. Mä oon löytänyt nuoleja jostain. Mun pitäisi varmaan ehkä tehdä semmonen jousipyssy. Tosiaan tässä pelissä on aika paljon potentiaalia kyllä mä. Tykkään aika paljon kaikesta mitä ne on tää keksinyt. Ja vielä kun tää on early access, niin ihmiset antaa palautetta ja silleen varmaan tekee tietynlaisia muutoksia tähän vielä. Siinä on nyt gumos. Musta tuntuu, että mä haluan tämmösen kaverin pomppimaan meidän paikkaan. Se on vaan level 3. Näilläkin näkyy muuten olevan tyypit. Tää on ruoho ja ground tyyppiä. Back bonus 23%. Okei, koitetaan vähän riskiä nyt. Come on! Come on! 100%! Se jäi! Kyllä! Perisiidejä saatiin. Ai ai, nyt me voidaan laittaa se meidän base. Ei, itse tää on aivan mahtavaa. Mitä tää peli on näin hyvä? Itse. Hauska napata tällaisia autuksia ja laittaa ne työskentelemään meidän tukikohtaan. Meidän lammaskaveri saa nyt uuden ystävän. Niin me heitetään se tähän. Sitten mulle voi olla tämmönen 5 party, mitä mä aina kannan mukana, joka on semmonen vähän niinku mun taistelutiimi olevinaan. Ja sitten on taas boksit, mihin voi heittää. Boksi on myös super iso, niitä on paljon tilaa tossa. Me voidaan level element alpha päällä. Tässä on jotain alpha-versioita näistä, älä viitti, se kuulostaa niin siistiltä. Partner skill, fluffy shield. Active skills, roly poly. Empty skill slot ja sitten on passive skills. Tää systeemi on muuten tosi hyvin tehty toi, että niillä on tavallaan yksi partner skill, ehkä niillä voi olla useampiakin, mutta yksi nyt ainakin tällä. Ja sitten on active skills, me voidaan niinku opettaa 3 tollaista iskua. Ja sitten on passive skill vielä. Täällä on esimerkiksi 2 passivea. Give details. Work suitability, täällä on kindling planting. Okei, sä oot hyvä plänttäämään asioita. Miks mä en tainnut avata tätä aikaisemmin, mutta tää valikko vaikuttaa ihan sairaan hienolta. Cooling, farming, mining. Wow. No skills available to swap. Okei. CT ja power.
Voikaa multiplayerissa tavallaan silleen haastaa toisiaan sellaiseen niin sanottuun perinteiseen Pokemon battleen, eli sitten on tavallaan vuoripohjainen ja niin edelleen, en tiedä yhtään. Joo, katsotaan nopeasti mikä olisi meidän toisen tavallaan vahvuus täällä. Handiworkia, transporttia ja farmingia, eli olisi tämmönen hyvä starterikaveri varmaan tänne kylään. Nyt meillä on myös yksi, joka osaa pläntätä asioita. Onko se lähtenyt tekemään jotain siemeniä tänne näin? Current task itle. Ei se teekään mitään nyt. Okei, mä en tiedä, onko tähän mitään nopeampaa tapaa, mutta tää on vähän hidasta silleen heittää tavaroita tonne noin. Take all otti kaikki tuolta arkusta ja heitti ne tänne, mutta mä en tiedä, miten mä saisin kaikki mun tavarat täältä heitettyä taas tonne. Toi quickstack oli semmonen, että jos mulla on vaikka täällä 5 kiveä, ja 6 puuta, ja mä painan quickstackia, niin sit kaikki mun kivet ja puut lensi suoraan tänne. Jos täällä oli valmiiksi jo kiveä ja puuta ja niin edelleen. Egi. Nyt me halutaan pitää egi. Gold coinit ehkä vois mennä tonne varastoon. Berry seeds. Red berries. Menee huonoksi jos se vais. Nyt me pitäis safkata vähän. Katsotaan nyt tää meidän resepti. Me voidaan tehdä fried egg. Tai baked berries. Jos mä teen 10. Start production. Haluut sä tehdä meille ruokaa vai osaakse? Okei, musta tuntuu, että mä kokkaan niitä. Okei, baked berries oli hyvä tapa heittää HP tai toi nälkämittari tonne täysille. Aika easy. Mut taitaa olla vielä noita palloja muutama. Voisin koittaa napata täältä vähän porukkaa. Mut joo, mun piti tosiaan kerätä tää kiveä vähän ja puuta, joten tehdään se nyt tähän väliin. Okei, iso kaveri valtas mun sillan just. Mitä mä pääsen takas tonne noin? Mä tarvitaan myös Kumokselle vähän tekemistä. Mun pitäis varmaan saada jonkinlainen semmonen farmiarea ja sit se varmaan automaattisesti farmais siellä. Tää on kyllä tosi hyvin suunniteltu toi. Ei mitä? Just kun mä sanoin, että se on hyvin suunniteltu, niin sit meidän lammaskaveri kävelee nuotion yli ja tappaa itsensä varmaan tai jotain. Liisellä kuole siellä. Ei se kyllä hirveen nopeasti pala, mutta aika randomia, että ne vaan kävelee tolleen tuleen läpi. Nää on näitä early access juttuja, mitkä toivottavasti patchataan jossain vaiheessa. Koska nyt mulla aina alkaa kuumottaa, että kun mä jätän mun kaverit, niin yli käveleeks ne vaan jostain kalliolta alas tai käveleeks ne suoraan nuotioon tai jotain. Mut joo, mä en voi enää juosta ja mun pitäis mennä tosta sillan yli ja tota kaveri vähän niinku blokkaa tien. Ottakaa prossaa, mulla olis 0. Alright. Ja oltais sitä tehdä. Mut joo, ensivaikutelmat on kyllä tosiaan tosi hyvät. Tässä on hyvät grafiikat, ne hahmot ja eläimet näyttää hienoilta. Ja myös pyörii tosi sulavasti. Hyvin optimisoitu. Ei oo mitään sellainen valittamista. Ja nämä kaikki selviytymiselementit on superhyvin tehty. Niinku se ensivaikutelma, mikä mä oon nyt saanut, on sellainen, että me voidaan jossain vaiheessa tehdä tavallaan kylä, mikä jossain vaiheessa on tavallaan kokonaan automistoitu näiden meidän mobien avulla, että täällä on just jotain, jotka plänttää tavaroita ja sitten jotkut, jotka kerää tavaroita ja sitten jotkut, jotka käy hakkaamassa puuta ja jotkut kuljettaa ne puut. Voidaan tässä semmoinen tavallaan kokonainen kaupunki, joka elää itsessään ja se on täynnä näitä pälejä ja sitten voidaan lähteä tekemään uusia sellaisia eri paikkoihin ja niin kuin se on aivan mahtava idea. Noin, me halutaan meidän tavarat tänne. Katsotaan nyt tää meidän quickstack. Ne lähti meidän puut ja kivet. Mitäs me nyt menen workbenchiin? Okei. Hyvä, se tajuu, että meillä on arkussa tätä tavaraa ja me voidaan suoraan alkaa craftaamaan täältä. Se on tosi hyvä, koska just näissä peleissä ärsytään, kun sä joudut aina mennä boksista hakemaan tietyn verran tavaraa. Mut tää peli tietää. Olisiko rakentaa mitä vaan nyt täältäkin? Jep, kyllä. Repair bench. Musta nyt halutaan semmonen. Miksei? Meidän työkalut menee kuitenkin jossain vaiheessa rikki. Laitetaan se ihan tuon työpöydän viereen. Noin. Noin villakaverit on kyllä hyviä. Toi pelikin ehdottaa, että meidän pitäisi kerätä 5 kappaletta niitä. Sitten ne tulisi tänne rakentelemaan ja tekemään vaikka mitä.
Aivan paha toi, että Capture 30 päällä. Siinä nyt voi mennä hetki. Build up your base until it reaches level 7. Se on aika crazy tehtävä. Nyt me voidaan korjata esimerkiksi meidän hakku, miten tää toimii. Okei, stonea ja woodia, miksei. Meillä on hyvä määrä woodia jo. Me tarvitaan vaan stonea lisää. Right. Ja mitä seuraavaksi? Niin joo, tää halusin, että me tehdään näille kavereille sänky. Voiko aina jakaa yhden sängyn sille, että jos toinen nukkuu vaikka joku yö, ja sitten toinen kaveri nukkuukin joku toinen yö. Vai pitääks mun silleen settaa yksi sänky per yksi päällä? Tai se taisi vaikka tää arkun viereen kivasti, noin. Ai itse, kattokaa mun beissiä. Tää vaikuttaa aivan mahtavalta. Autetaan meidän pikkukaveria. Niillä on toi sanity-mittari tossa noin. Tai sanity on 99, mutta toi mittari siinä päällä on joku muu. Se tarkoittaa varmaan niiden ruokamittaria. Musta tuntuu, että voi antaa sulle vähän herkkua itse asiassa nyt lift. no work available in immediate vicinity, switching. Ah niin, mä voin tavallaan heittää sen työpaikan vieressä, mä haluun. Mut joo, feed. Voin taisi antaa sulle marjoja. Here you good boy. Salla näkyy sen toi ruokamittari. Seikö se yhtään? Nyt et se vaan lähti tekemään töitä saman tien. Koitetaan uudestaan. Feed. Peri. Okei, no nyt se halus. Olipas se sulosta. Wired handiwork. Uuden klubi. Fighting a pal with it might be tough. Miksi mä haluttais ikinä uuden klubi, kun eikö sellainen hakulla ja kirveellä vai tavallaan... No ehkä klubi on vähän parempi ja sillä voi varmaan knokata niitä sillä ja laittaa jonkinlaisen stunnin, jos pitäis veikata. Mut joo, oliks täällä tosiaan nyt enää mitään? Me varmaan halutaan itse oma sänky, että me voidaan... Use it when injured or to sleep at night. Me voidaan nukkua yön yli. En mä sit tajunnut, että niinkin voi tehdä. Vaan kuvittelen, että me spawnataan sängylle, mutta voidaan nukkua yön yli. Se on aivan mahtavaa. Build it indoors. Okei, meidän pitää rakentaa talo ekaksi. Jesus. Elikkä skaltaa foundation. Roof. Foundation varmaan ekana. Jos tossa tavallaan on tommonen meidän keskusta ja työkalusetit sun muuten, me halutaan meidän talo varmaan tänne vähän reunalle. Heitään vaikka tohon yksi. Ja tehdään sitten tämmönen 4 perus. Toivottavasti tää on nyt liian iso alkuun. Uuden stairs, tarvikaan tästä stairs, en mä usko. Overlap it other objects, niin se vähän niinku menee maan sisään, mutta tähän tavallaan kulmaa sen sais. Tähän miksei, nyt me voidaan nousta tän kivasti tälleen. Sitten me halutaan wooden wall and window. Kostaa hauskalta, laitetaan se tohon. Uuden door, laitetaan tohon. Tää rakentaminen on aika nopeeta, me voidaan vaan heittää ne tavaroita tähän, näitä ei tarvitse pitää pohjassa tai mitään. Tuntuu, että on niinku kattonut vähän kaikkia näitä pelejä, just Pokemonia, Breath of the Wildia. Lopuksi mut puut just, kun mä en oo mun peissin sisällä aivan. Breath of the Wildia, Arkkia, mitä näitä kaikkia pelejä onkaan just. Ja ne on silleen miettinyt asiat silleen aika hyvin läpi. Ja ottanut niinku parhaat palat kaikista. Mä oon oikeesti positiivisesti yllättynyt. Noin. Mitäkäs toinen kerros tän talon? Musta tuntuu, että se on vähän liikaa niinku ekaks taloksi, mut mä haluun vaan testata silleen, että kuinka ylös tässä voi rakentaa. Vai pitää, no en mä nyt varmaan vielä tee kuitenkaan. Tää nyt perus tämmönen maja tähän vaan. Triangular wall. Slanted roof. Uh-oh. Katotte jo ikinä ollut mikään mun vahvuus, mitä mä nyt... Oh, mä right klikkasin, ei se... Jesus.
Ah, se on build continuously. Oi oi. No mun pitää varmaan tuhota tää meidän kirveellä. Okei, hyvä, se hajoaa aika nopeasti. Otetaan tää katto. Perinteinen katto tähän alkuun. Tosiaan käytän tätä build continuously systeemiä noin. Ja tadaa, nyt mulla on pieni maja. Voisi itseasiassa napata tommosen kanasen tähän, miksei. Lähetikö se tota isoa kaveri karkuun just? Kakslevunen chicken. Ei pitäisi olla iso ongelma. Tänne sieltä. Nau! No. Mä pahoin, kun ne juoksee karkuun. Noin. Sata prossaa, let's go. Saatiin pikkukananen ystävä. Onks toi mikä? Toi vihreä tossa noin. Tätä on jotain harvinaista, mitä mä en oo ikinä nähnyt. Ei hitsi. Mulla alkaa pikkuilleen tulla semmonen addiktio mun takaraivon. Megasverre. Onks se niinku Great Ball tai jotain? Alaks mä nyt löytää parempia pokepalloja, kun mä oon vähän saanut levua tässä tai jotain? Veikkaan, että marjatkin vaan tälleen kasvaa aina pikkuhiljaa. Ja jos me laitetaan tonne tällaisia marjanpoimia ystäviä meidän beissiin, niin sitten ne pikkuilää kerää asioita vaan. Mitäkäs mun arkku menee täysille? Security settings. Voiks mä silleen... Locked password. Olis kiva, jos mä voisin... asettaa... Mikä tää on? Tää nappi. Oh, näin! Se heitti kaikki. Jep, heitään kivet sinne. Missä meidän puut? Puut sinne. Fiberit, mitäs muuta tavallaan. Just craftausmateriaalit varmaan kannattaa laittaa sinne, niin... Pokepallot on varmaan hyvä olla mukana. Villaa meillä on 6 kappaletta tullut jostain. Noin. Mitäkään meidän kana voisi tehdä täällä? Ehkä se olisi parempi heittää tonne noin. Passive skill artisan... Miksi on tommonen 3 tähän? Onks näissä... Tässäkin on jotain statti-eroja, että voi olla parempi artisani tai huonompi artisani. Tämä on dainty eater. Ah niin, se ei syö tarpeeksi tai yhtä nopeasti. Cheery. Okay, decrease to incoming dark damage. Ei tee kyllä mitään muuta kuin plänttää muutenkaan. Musta tuntuu, että kana tekee enemmän. Se kerää ja farmaa. Mikä ero on farmingilla ja plantingilla? Tai ylipäätänsä kun on planting ja gathering jo erikseen, niin mikä käy sitten on farming vielä kolmantena? Buttering. Generating electricity. Medicine production. Ei, mutta musta tuntuu, että me halutaan tehdä näin. Nyt meidän kana tekee vissiin täällä jotain. Just gathering. Niin se ainakin kerää varmaan just niitä marjoja, niin kuin mä vähän mietin. Current task on idle. Sitten siinä lukee hard at work. Seems to be a good worker. Nukuuks kukaan tässä sängissä? Tosiaan toi kaveri kuumottaa mua. Mä oon kävellyt sen vierestä aika monta kertaa, mutta se ei ole hyökännyt mun kimppuun kertaakaan vielä. Vai että. Ja yksi asia, mikä mut myös yllätti, oli se, että... Mä kuvittelin, että peli on varmaan joku... Niinku perus 60 euroa tai jotain, mutta oli 30 euroa ja vielä early access bonus, niin tänsä johonkin 25 vai 6 paljon tää olikaan, mutta joka tapauksessa tää oli suht halpa, mikä oli positiivinen yllätys. Ja mulla ei ollut mitään aikomustakaan ostaa tätä heti, mutta mä vaan aamulla avasin puhelimen ja sellaisin Reddit ja siellä oli joku postaus, missä joku tyyppi kehui tätä peliä ja sit mä ajattelin, että hetkonen, tää peli, et onko sitä muka tullut ulos jo? Ja sit mä vaan päätin, että okei, no mä ostan sen ja katsotaan mitä käy. Ja oli aivan mahtava ostos kyllä. Siinä meidän lampa oli nyt nukkuu, niin mäkin voin nukkua. Testataan sitä. Eipäs voikaan nukkua, mun sänky on täällä. Tai olis täällä, jos mä olisin rakentanut semmosen jo, mutta eihän mä vielä oo. Ovi kiinni. Ups. F-stä. Mä koko ajan klikkaan tuota E-tä, kun pitäisi painaa F. Shorty bed. Okei, me voidaan rottaa tätä. Me voidaan laittaa se ihan tänne nurkkaan, vai? Ai, sitä on pitäisi saada ihan tonne nurkkaan.
Okei, siinä on hyvä. 20 sekuntia tämän rakentaminen, sitten voi nukkua yön yli. Mission complete. Ballbox upgrade available. Niin joo, tää olikin yksi meidän noista upgradeista. Hyvä tunnet siihen, niin... Käydään kurkkaamassa meidän ballboxi, mitä me voidaan seuraavaksi. Jos me saadaan kolmas työntekijä tänne, niin se on kiva. Management menu, ei. Upgradit. Yes. Okei, me saadaan kolmas työntekijä nyt. Me pitää tehdä feedboxia, build straw palpedeja 3 kappaletta jopa. Tuntuu, että mä haluan vielä yhden työläisen tänne näin meidän kylään, ja sitten voitais katella ensi kerralla vielä pidemmälle. Tuolla olisi tämmönen kissajäbä. Ups. No, tarkoitus heittää sitä, mä painotan kuuta aina vahingossa. Mä oon katto prosentit kyllä, 20 jotain. Ai itse, kun mä vaan heitin menemään taas yhden. Mut joo, nyt mulla on myös kaveri, joten... Testais, mitä käys mitään näin. Hyökkäs sen kimppuun. Tajutko hyökätä? Comment päällä. Niin joo, me voidaan komentaa. Attack aggressively. Hyökkää pal. Help me. Hyökkää kimppuun. Noni, come on. Näytä sille, näytä sille! Oi, hyvä osuma muuten. Oh. 76%, toivottavasti se onnistuu. Ei, se pääs karkuun! On yksi pallo jäljellä nyt. Se kuoli. Okei, okei. Takas pokepalloon. Sä oot liian vahva näitä vasta. Hakata nyrkäillä yksi. Uh-oh. Sieltä tulee toi huutomerkki, mutta tuntuu, että se tekee vain jonkun pienen raapasun ja se on helppo väistää. 100%, let's go. Our clans in appears full of confidence. But it's in fact weak and cowardly. Being toyed with by Cattiva is in many ways the greatest of these crazes. Ai ai ai. Näissä survival-peleissä on aina tää ruokamittari, mikä on vähän silleen... Ainakin alkuun. Pitää muistaa aina itse syödä, mutta sitten lopuksi me saadaan just niitä automaattisia feedereja tommosia, niin ei tää varmaan tule olemaan mikään iso ongelma. Nytkin tää on ollut tosi helppo vaan pitää toi ruokamittari ylhäällä. Mä muistan jossain arkissa esimerkiksi oli alkuun tosi vaikeeta vähän kun oli noobia, ei tiennyt mitä tehdä, mutta mitenkä me aletaan nostaa? Ehkä attackia. Ranto voisi olla ihan kiva. Tuntuu, että jos makkaa jotain puuta tai jotain, niin se tulee saman tien täyteen, eli ostaa sitä vaikka yhdellä ja sitten ehkä vähän tota taminaa. Se ei. Otetaan itse asiassa attackia. Sanoin se vaan kahdella. Ei kiitos. Otetaan 100 HP. Se vaikuttaa hyvältä. Ei, teknologiassa on tullut jotain uutta. Itse asiassa paljon vaihtoehtoja nyt. Valdekissä näyttää olevan vaikka mitä. Tässä on meidän Fox Parks. Me ei siitä nähdä vielä tota dataa. Ei, tää kissa on hyvä. Se osaa mainata ja gathering, transporting. Mining ja transporting on aika hyvä kombo. Koska sit se voi itse tietysti kuljettaa ne tavaransa. Mut joo, me halutaan se ehdottomasti tänne näin tekemään hommia. Tarviiks jonkinlaisen... Niin se menee, älä mene vaan sen nuotion päälle nyt. Mining, okei, eli se ei tarvi hakkua erikseen. Mikä on hyvä. Kiva näin, että osaksi hakata tuollaista ihmeorea. Vai meneekö hakkaamaan kiveä? Okei, se meni sinne niin keräämään kiveä. Wow. Hyökkääkö toi nyt mun kimppuun vai ei? Mennään vähän täällä lähelle. Okei, musta tuntuu, että se on rauhallinen, vaikka siinä on toi kuva tossa noin. Se vaan tarkoittaa, että se on liian iso levune. Minor injury. Niin joo, koska mä töin sitä muutaman kerran. Ai ai, mut joo, tää peli on aivan mahtava, vois vaan jäädä pelailemaan ikään yks tätä, mutta nyt pitää kyllä lopettaa jo pikkuhiljaa. Laittakaa ihmeessä kommentteja, jos te, tai ylipäätänsä mitä mieltä te ootte tästä pelistä. Ja niin edelleen, jos pitää tästä videosta tekemässä tykkäys. Ja mennään sit taas ensi kerralla, mä tuun jatkamaan tätä peliä, tää on aivan mahtava. Katsotaan mitä sitten ensi kerralla saadaan aikaiseksi, mut joo, siellä sitten kuitenkin, moikka moi ja näkemiin.